Tabletin käyttöönotto. Tabletti ladataan USB-johdolla, jonka päässä on liitin tablettiin. USB-johto liitetään verkkolaitteeseen, joka kytketään sähköön, ja latausjohto laitetaan laitteen DC 5 volttia pistokereikään. Laite on hyvä ladata yönseutuisin. Laitteen käynnistäminen. Laitteessa on merkinnät täällä takasivulla. Käynnistyspainike, kuulokeliitäntä, HDMI-liitäntä, jos haluat katsoa laitteen kuva esimerkiksi isosta TV-ruudusta. Micro USB-liitäntä ja yhteysliitäntä. Reset-kytkin, josta laite asetetaan tehdasasetuksille. Virtaliitäntä ja mikromuistikortin liitäntä. Ylhäällä painikkeina paluupainike, kotipainike ja asetukset. Laitteen käynnistäminen. Pidä käynnistinnappulaa hetken aikaa pohjassa ja laite käynnistyy Android-merkeillä. Tämä on pikakäynnistys. Kun olet tässä tilassa, avaa laite koskettamalla ja olet pää etusivun valikossa. Etusivun valikkoon voit lisätä ohjelmien käynnistyskuvakkeita. Tässä on kielenkääntäjä, Talking Trans, YouTube-videot, nettiselain ja sähköposti. Sähköpostin saa asetuksia, lisätilejä, mitä haluat käyttää tällä tabletilla. Paluu kotisivulle takaisin on takaisin nuolipainikkeesta taikka kotisivupainikkeesta. Lisäohjelmia löydät täältä. Ne näkyvät tässä ja täällä. Aina näitä ohjelmia voi siirtää raahaamalla etusivulle tai widget-ohjelmia pitämällä pohjassa, jolloin ne siirtyvät etusivulle. Ohjelmiston Play-kaupasta voit ladata lisäohjelmia. Android-lisäohjelmia on satoja tuhansia kappaleita. Ole tarkkana, mitä ohjelmia asennat. Monet voivat olla aivan pilailuohjelmia ja suurin osa ilmaisista ohjelmista sisältää myöskin mainoksia. Myöskin Talking Trans-ohjelmisto on mainosrahoitteinen. Älä koskaan klikkaa mainoksia. Ohjelma puhuu valitsemaasi kieltä. Eurooppa, Finnish on suomi, käännettävä kieli Euroopasta, English. Tähän voit kirjoittaa näppäimistöllä tai voit puhua laitteelle. Hyvää päivää!
Laite puhuu englantia ja muita kieliä. Myöskin näkyy kirjoitettuna. Muista, älä klikkaa koskaan mainoksia. Siellä voi vilistää virusvaroituksia, älä koskaan klikkaa niitä. Miellyttävää tabletin käyttöä. Ja jos tulee kysymyksiä, soita tuotetukeemme.